Moikka! Mä teen tosiaan tätä ICT-kurssin Wordin ykköstehtävää. Ja kirjoitetaan tänne ensin, että tehtävä 1 ja Word. Mä oon siis tosiaan ladannut tän tiedoston nyt tänne Wordiin ohjeiden mukaan. Sitten mä muutan tän järjestyksen, eli ihan Ctrl-C ja liitetään. Ja mä oon tosiaan kirjoittanut paperille, että missä järjestyksessä nämä menee. Että mikä kappale on mikäkin, niin mun on helpompi hahmottaa se. Sitten mä poistan nämä vanhat kappaleet täältä ja pienennetään vähän näitä kappalevälejä. Sitten vaihdetaan vielä toi. Ja poistetaan vielä toi vanha, niin nyt ne on oikeassa järjestyksessä. Sitten seuraavaksi meillä oli se, että tämä piti tavuttaa ja tasata nämä reunat. Tasaushan tapahtuu tosta. Nyt ne on ihan tasaiset. Ja sitten tuolta asettelusta laitetaan toi automaattinen tavutus, niin se tavuttaa sen. Sitten voi vielä varmistaa, että menee noin. Sitten fonttikoko piti muuttaa otsikoissa. Eli laitetaan sinne se 16. Ensin noin pari ja sitten tuolta toi yksittäinen. Sitten laitetaan vielä kursivointi. Tai ei laiteta kohta. Kursivointi, Ctrl-I ja alleviivataan Ctrl-U. Ja toiselle otsikolle ihan sama. Ja noin. Sitten tää olisikin valmis.